No niin, moi. Nyt tulee se luvattu video. Eli näistä Artsin cruisereista. Cruiserihistoriaa tässä katsotaan. Ja minä laitan tähän aina loppuun tähän, kun keskustellaan yhdestä autosta, niin siihen sitten laitan vielä paremmat ihan valokuvat siihen loppuun. Mutta nyt sitten niin ensin on tämä. Tämä Pitkä PJ Malin Land Cruiser 4.5. Joo, eli Artsi kertoo nyt sitten siitä. Minä vuonna se... Se oli siinä 2000-luvun taipeessa tämä. Cruiseri oli jonkun aikaa silloin. 3,5 litran neloskoneenhan se tässä on diiseli. Joo. Tässä pitkässä versiossa. Joo. Se tuli silloin joskus laitettu ihan silleen... Jota kuinnittuu kori käyttyy läpi, se oli aika ehjä. Ani alun perinkin. Niin, kyllä. Tai no ei se alun perin ollut niin hieno, sehän oli aika monivärinen, mutta ei se nyt ihan toivotonkaan ollut silloin tullessa. Niin. Siis mikä oli monivärinen? Minkälainen moni? Kyllä minä ymmärsit sen auton, mutta siis että millä tavalla monivärinen? No siinä oli jotain vaalean rusketin ja mitähän muuta siinä oli väriä, jotta peissiin. Ja... Joo. Se oli vähän semmoinen sekasikin. Sitä on vähän maalattu. En tiedä, mitä väriä siihen on ajateltu jätteen varsinaisväriksi. Miten se tuommoiseen vihreeseen päädyi? No se on melkein armeijan väri. En nyt ihan, mutta... Se vaan tuli tuollainen vihreä joskus niin tehtyvä. Tuo on aika herraskaisen näköinen sisältäkin. On se. Sehän oli... se on... Siellähän on takana niin 4 hengelle vielä penkit sitten ja takana 2 hengelle. Eli... 2+4 henkeä. Joo. Siellä on ne penkit ollut tässä, ei sisäkuvaa, mutta ne on pitkin tätä autoa tänne sivuille, ne penkit. Niin, ne niin. Taippuu tänne reunoille, sai tänne tyylle. Oliko tuo niinku pakuverolla paku sitten? Paku se oli. Pakettiauto. Joo. Oliko se kaava sulla? Kerkesköhän se olla 3 vuotta jonkun vuoden. Ja menit myymään. En olisi sitä oikeastaan ollut myymässä, mutta se tuli sitten... Jossain vaiheessa sanottu jonkunnäköinen hinta ja se meni sitten. Kun joku tivaa sulta. Niin, tämä on semmoinen auto, joka jonka ilmeisesti oli ostajan vaan saatavassa. Joo. No, se on sitten semmoinen. Mm. En tiedä, kauanko olisin sillä ajan, mutta luultavasti huomattavasti pidempään. Niin. Ei tuo näytä kovin ajomukavalta autolta kyllä, mutta... Mutta yllättävän hyvä ajolla. Jaa. Se on tuo pitkä malli, niin sehän on oikeastaan aika hyväkin tien päällä. Jaa, jännä. Mutta ei niinku voi verrata siihen tynkämalliin sitten tuolle maantieajossa. Ai onko tynkämalli parempi vai? Ei, kun se on semmoinen nyökyttäjä enemmäksi. Aa. Tuossa on niin paljon pitempi akseliväli tässä, niin se on ihan erilainen. Okei. Mutta se on semmoinen. Se oli semmoinen auto se. No, sitten on tuossa joku retkeilymenokuva. Joo. Vissinkin on tuossa. Eli sitten tuli seuraavaksi sulle minähän vuonna. Tämä ruiserihan se tuli, mutta se on silloin 2000 alkupäätä. Joo. Tuosta ei projektikuvia mahan olla. Nämähän on tietysti kaikki projekteja, mitkä sä oot rakentanut. Niin, kyllä. Se jäi äsken sanomatta alussa. Ei sitä ole tästä ruiserista muuta kuin tämmöinen... Yksi keskenrojekti otettu kuva. Niin tuossa oli tuo. Niin. Käännäpäs alaspäin vähän. Joo, no nyt ei peillä. Siinä oli takaovessa vielä semmoinen mies, joka kantoi harja ja lapio. Joo. Olkapäällä siinä on piirretty. Tässäkin tulee kuvat taas tähän kohta loppuun sitten. Joo. Mutta semmoinen siitä nyt sitten tuli tämmöinen ruiserin loppujen lopuksi. Joo, eli tuossa on niinku teippaukset sitten. Joo, siihen tuli tuommoiset tehty siihen aikaan. Joo, sillä näköjään on tuo teippaustyyli, niin sitten ollut ihan semmoinen aina samanlainen. Vähän samantapainen. Samantapainen, mutta on se pieniä eroja kesken. Niin, se jännä väkäinen puuttuu tästä, mikä sulla nykyisin on. Niin. Ai kun haukot ottaa. Olisiko se vähän laiskuttana, kun ei tullut hirveästi muutettu lisse, eli vähän asioita pikkusen... Pieniä muutoksia on siinä, ei se ihan samanlainen ottu. Joo, tuossa on tummennetut lasit on ja... Hmm. Oliko tuossa nyt sitten mikä kone ja muuten?
Tämä on periaatteessa teknisesti ihan samanlainen kuin tuo sininen nyt. Okei, joo. Tämä on sama turboton 4 litraa. Joo, eli siinä oli nyt sitten nämä ruiserit. Nämä ruiserit, ja yksi oli tämmöinen lyhyen mallin PJ, oli valaa kevään aikaa, mutta siitä ei valitettavasti ole kuvaa jäänyt muistoksi. Joo, oliko se niinku semmoinen, että siellä laitoit sen kuntoon? Ei, se, se tuli ehdolle ja se menikin semmoisen. Niin, eli se oli vain kääpäläinen. Se oli vähän semmoinen kääpäläinen, kun emme lyhyttä mallia halunnut itselleen sille. Joo, eipä semmoisia lasketa, tuli hävitetty pois sitten. Projektit lasketta. Joo, ei kääpäläisiä lasketa. niin, sulla ei tässä muuta sitten ole. Ei ole näissä kuvissa, ne on sitten Toyotahan sulla on ollut hiluksikin, mutta siitäkään nyt ei ole tässä kuvaa. Niitä on sitten tuolla tietsikolla. Niin, on mulla varmaan puhelimessa sitä hiluksista kuvat. Joo. Mikä oli joskus aika. Joo, no senhän siihen voisit vielä liittää tähän. Mm. Se hiluksi oli kivaa, minä muistan sen kyllä. Muistan, kun haettiin. Mehän haettiin se itse asiassa aika lähdetä koneenmania ja sieltä. Kyllä. Loppujen lopuksi, vaikka ei silloin tiettykään koneenmanista eikä metsämanista. Niin. Mitä, mutta sieltä tämmöisen haettiin ja siihen kunnosti se. Siitä on aikaa toistakymmentä vuotta pitkän matka. Niin on, ja nyt se on Kamerunissa se hiluksi, jos nyt vielä on. Niin, kai se vissiin sinne ainakin oli käsittääkseen menossa Kamerunissa. Niin. Sillä ajettiin paljon ja hirvetä heinänkuormia. Katollakin oli vielä iso paali osittain. No melkein katolla. Ja vielä peräkärrissä. Niin. Lisäksi. Mut siinä oli iso kantavuus ja koukku oli kanssa, niin yli 3 tonnin koukku. Joo. Siihen sai kuormaa laittaa laillistikin ihan hirveästi. Niin sai ja se oli hyvä auto. Mm. Mukava ajellakin. Mie tykkäsin kyllä siitä. Kyllä. Parempi oli kuin se miuhiluksi. Niin. Minun hidukseni vaan kääpäläinen, sitä ei kanssa lasketa. Joo, mutta siinä oli nämä sitten. Ja nythän sitten, jos katsot näitä kuvia, niin se seuraava siu, mikä oli, niin se on ihan samanlainen. No periaatteessa niin. Oli se seuraava, mikä nyt tässä vastattaa myyttiin. Ja sehän oli punainen. Sitten ja kun se sen laitoi. Siinä. Onko sulla muuten siitä sitä projektia? Lähetit sen mulle projektikuvan, lähetitän siihen. No ei siitä muuta ole kuin silloin tullessaan. Niin se tullessaan, niin se, minkä lailla se oli valkoinen. Niin. Se näyttää siinä aika siistiltä, mutta taas siinä jonkun verran peltiin mennä. Joo, ei sen ihan niin hyvä ollut, kun alun perin oli myyjän ajatus asiasta. No paljonko panit pelttiin? Kyllähän siihen varmaan meni se kommentti siinä myynti-ilmoituksessa, ei tarvi hitsata, niin se tarkoitti noin 4 neliötä. Aika sen, hyvä. Sen kyllä näin silloin jo ihan ostovaiheessakin, että ei tätä pysty olemaan hitsomata, että jos niin. Tätä hyvää haluaa. Niin, ja se osti sen sitä varten, että se teet. Paljonko tuohon muuten meni peltiä, muistatko yhtään? En kyllä ihan tarkkaan sitä, mutta ei minusta tätä ehkä ihan niin paljon. Tarvinnut? Niin. Hyi, sori, kun me haakottelen. Tässä oli suurimmat ongelmat perään puolella nämä takakotelot ja sitten tuo palakki tuossa takapuskurin alla. Joo. Ja ne oli melkein ne suurimmat. Onko muuten hiluksissa jotain semmoista kohtaa, että joka on yleensä aina paskana? Joka on semmoinen oikein sudenkuoppa. Niin, no en minä tiedä, no takarunkohan niistä monesti ruppee menemään. Sehän se on se semmoinen. Joo. Yleisin tekniikkahan yleensä toimii. Sillä ei ole isompi. Niin. Kyllä. Miten? Niin, eli sulla oli siis punainen cruiseri.
tämä cruiseri ja sitten tuli se seuraava punainen cruiseri. Ja sitten tulikin tuo sininen cruiseri. No sitähän on tietysti kaikki jo seurannutkin, että mut voi sitä nyt ottaa vielä tässä kertoa. Esimerkiksi sen, että paljonko siihen meni peltiä. Sehän sulla varmaan tuoreessa muistissa. No se suurin piirtein on siinä joku 5-4 varmaan. Uusittu, niin. Siihen. Eli joka kerta enemmän. Niin, no se vanhempiahan ne on, mutta toisaalta kun ei sitten niitä postimerkkipaikkoja harrasta, niin äkkiä tulee. Niin, kyllä. Ja yksi, mikä on yllättävän iso neliöhen kannalta, kun tuohon tein kokonaan ne takapyrän kuvut uudet, niin, niin se on yllättävän iso peltisieppo se. Tulikohan joku koirahaukku tuolla? En tiedä. Takaa. Joo, ei tullut ketään. Koirahaa kuin arsin työhaalareita. Ne oli tuolla narulla kuivamassa, niin piti käydä viemässä ne saunalle. Joo, mutta tämmöistä juttua. Eli nyt julkistetaan tämä cruiseri, minkälainen siitä nyt sitten tuli. Ulkopuolelta. Niin, ulkopuolelta. Sisäpuolet on vielä laitettu. Joo, eli tämmöiset sitten sait nämä teippaukset siihen tehty. Semmoista niistä nyt tuli. Sori, kun naurattaa vieläkin. Äsken oli semmoinen naurukohtaus. No mitäpä se haittaa? Ei mitään. Itselle sä saa aina nauraa. Joo. Mutta eikö nämä teippaukset ole aika nyt samanlaiset, mitä niissä muissa oli? On niissä samaa aika paljon. Periaatteessa, vähän niin kuin sitä sinun omaa niin, tyyliä. Väriä on muuteltu ja pikkusen on lisätty vähän asioita. Joo. Oletko itse keksinyt nuo teippaustyylit? Niinhän ne on. Ihan, ei niitä ole muita. Joo. Se on joku. Mitä tuo kuvaa tuo tuommoinen? Vähän niin kuin nyrkki. Tai joku pitäisi niin kuin, vähän niin kuin näin. Niin, mitä se nyt sitten on? Jotain. Mut ihan Pii mukavat. Pii tulee katsomaan, niin. Pieni kissa. Pieni kissukka. Mitenkä se noihin väreihin päädyit? No niin, tämä vaan tuossa pyörittelin ja pikkusen on sillä periaatteella, että vähän toista olemassa olevia värejä. Joo. Nuo mitä on, niin nyt kultaa nyt ei oo tässä ainakaan vielä missään, mutta ehkä mistä vielä lisään jonnekin. Joo. Niin noissa lampunnoissakin on ja tuolla eessä on grafiittia. On. Sitä on monessa kohti pellissä ja kaikissa. Niin. Takanakin noita listoja kaiken näköistä on semmoista. Joo. Joo, nyt minä ymmärrän ton grafiitin. Ennen minä vähän ajattelin, että se on vähän outo. Se toistaa vähän asioita. Joo. Yhdistää tavallaan vähän yhteen näitä. Mennät siihen panna noihin valseihin kultaa tai jotain. Tän kahto ehkäpä. Mä en tiedä niin. Kaipaako vai eikö? Joo, mutta aika jännän näköinen siitä tuli. Ihan juhlallinen, sanoisin. Semmonen se nyt on. Asiassa tietysti voi olla monta mieltä ja varmaan onkin, mutta se nyt on. No moi mielipiteet tähän. Oman mielen mukaan. Niin, niitähän sopii maailmaan. Joo, tämmönen julkistus. Tiikeri on täällä kattelemassa. Myöskin. Kurkattahan. Kurkattahan vielä tänne. Täällä on nimittäin kanssa jotain ollut meillä hommia. Tai ei meillä, vaan Artsilla. Siihen tuonne meni jo kahdelle. Niin. Joko sä laitat ne yhteen ne kivet? On ne kivet. Kivien oikaisu oli. Piihän se sieltä tulee, niin se tulee. Piihän se on hommissa. Kivien oikaisu oli, se jollain no. laikalla oikaisit ne. Niin, niitä vähän tuossa sain oijottua. Kyllä aika hyvän niistä sain nippiin auttaa.
Joo. Olihan ne aika karkeat. Yllättävän huonosti hiottuu keskenään hankkuuttamalla. Että vähän niin. Piti avittaa, että sai vielä suoremmat niistä. Niin. Sitä ei nyt saata kuvattua, mutta kaikkea ei kerki kuvata. Mm. Kyllä. Joo. Nyt se pii ei käydä ihan puskemaan sinne. Ai jaa, oliko se tulossa puskis, Voi kun äiti lähti pois, ei kerinyt puskee. Niin. Täytyy puskee. Haiseeko hiiri niissä? Tännekö siihen haluat? Tiellä se eilen niin viiti. Niin, se oli toimistossa. No kun nyt tuo pussi kiinnostaa. No kun sillä haisee tietysti hiiri. Ei sillä kyllä oo hiirtä, mutta... Pii on kuin pieni musta panteri. Pieni musta panteri. Kattelee, mitä täällä on. Ympäristö, mikä on. Tämäpäs on kiinnostava paikka tämä. Tännekö siihen halusit? Pistää joku siihen väliin, että se ei... Vai pystyykö se auki? Ei se pysy. Ei se pysy, ei se pysy. Mikäs laatikko sulla tuossa on? Siinä on totta. Niitä tavaroita sieltä isäs. Aa, niin se on se, joo. Museotavaroita. Joo. Niin. Pitikö se tänään tulla joku myrsky? Niin, en minä tiedä. En minä tiedä, et on vaikuta siltä. Vaikuttaa ihan sopivalta. Niin, kyllä. Joo, mutta siihen varmaan on tyytyväinen nyt tuohon autoon ja sillensä. Mitä kai siihen on? Eikä sitä voi olla tyytymätönkään, kun on noin ison työn tehnyt. Aha, heinähakija lähti nyt. Kylläpä ajan läheltä autoon. Minä jo katsoin, että ajoin vähän läheltä tuota autoa sattua. Niin, se pitää hiljainen hetki olla. Diesel on kuitenkin ainoa järkevä käyttövoima-auto niin, minun mielestä. On, se varsinkin on tosi. Museoauto, kun ei tarvitse veroa maksaa. Niin, kyllä, ja diiseli on diiseli. Se rohkuttaa. No niin, moikka. Mersu on kuin autoliikkeestä just haettu uusi auto. Se on niin hieno. Joo, semmoista. Semmoista. Kyllä se nyt varmaan Artsi on tyytyväinen tähän autoonsa. Nättihän se on. Kyllä se pinkkinäkin olisi nätti ollut, mutta... Kyllä se tuolle, niin mennään. Enhän minä nyt oikein tarvii hirveästi, kun en töissä enää käänny. Pienellä Toyotalla on ihan hyvä mennä. Otetaan hevoselle heinän. Onhan sillä tuolla heinää maastossa, mutta pitää se olla tallissakin kuivaa heinää. Kanat on täällä syömässä. Kanat on täällä. Kanat. Roskia on jäänyt. Oho. Kukko ja sen kanat.